Katsotaan vähän, miten tieto- ja viestintätekniikkaa voi käyttää tarinan kertomiseen. Ensinnäkin sarjakuvia voi käyttää. Opiskelijat voivat tehdä jonkin tarinan sarjakuvilla, jonkun kohtauksen, tai sitten niillä voi harjoitella varsinkin alkeiskielikurssilla jotakin fraaseja. Minulla on tässä esimerkki kulttuurien välisestä viestinnästä, jossa opiskelijat tekivät kulttuurisokista tällaisia pieniä sarjakuvia. Eli siinä tyttö kertoo, miten oli menossa USAhan ja odotti, että kaikki on siellä niin hienoa ja loistavaa. Ja sitten se ei vastannutkaan ihan sitten todellisuutta. Tosi hyviä tuli näistä. Ja sitten opiskelijat, kun olivat tehneet nämä, laittoivat blogiin ja sitten seuraavalla tunnilla sitten kukin sai tulla sinne luokan eteen kertomaan ja esittämään tämän tarinansa. Sitten samalla kurssilla opiskelijat tekivät myös siitä kulttuurisokista animaatioita. Tällä animaatiollahan voi tehdä kaikenlaisia, voi tehdä vaikka markkinointimateriaalia, ilmaisia ohjelmia on GoAnimate ja Powtown on toinen ilmainen. Ja siellä on hienompia saa sitten, jos maksaa hieman, mutta noilla ilmaisillakin pääsee kyllä ihan hyvin. Tässä on yksi animaatio, jonka opiskelija teki tästä kulttuurisokista. Eikä tuommoisia on. Sitten vähän toisen tyyppisiä animaatioita saa tuollaisella Powtoonilla. Tässä on tämmöinen pikku esimerkki. Ja tuollaisia. Ja sitten on tämmöisiä olemassa maksullisia sarjakuvajuttuja, joista sitten saa enemmän ruutuja. Tuossa Comic Lifeissa saa 9 ruutua, samoin Bitstripissä.